kyllä mä eilen kattelin tuota Suomen pelissä Latvia vastaan pelailin, mutta totta kyllä siinä on paljon vielä mun mielestä töitä. Kunnit varmaan teki kaikki 110 lasis, mutta maalipaikat meitä jäi uupuun, mitä mä katsoin, niin Latvia puolusti erittäin hyvin. Nyt vielä kun me saadaan tuo Kranen poika vielä vähän leputettua, että se aika eräs toipuu, kun mä tiedän itse, kun mä tuun maailman toiseen puolesta Australiasta Suomeen, niin kyllä mä monta päivää väsynyt siihen vielä, kun vetää pullokossu päivittäin, niin kyllä se ei sit heti toivu, että mulla on sit kokemus, mutta toivotaan kunnelle kaikkea hyvää ja Suomen leijonille iso käsi ja muistetaan kaikki sit mulla, mäkin on aikomuksena tulla, mulla on hyvin aikaa nyt, että torilla tavataan.